Halo kaikille! Nyt mä kuvaan sellaista pääsiäistestausvideoa, missä mä testaan erilaisia kakkuja. Näitä löytyy aika erilaisia. Kaikkia tämmöisiä aika hyvännäköisiä. Tokefuki löytyy, muumikakkuja löytyy, erilaisia pääsiäismunia löytyy. Kaikkia erilaisia kakkuja löytyy. Ja nää paljon erinäköisiä odotukset näyttää. Nää kaikki taitaa olla aika hyvät odotukset, mutta ei välttämättä ole sitä mitä odottaa. Tää pistäkää pukku pystyy, jos tykkäsitte. Tää kannat ohjata siitä tilanteessa ja aloitetaan. Pistäkää muista odottaa. Mitä mä laitan? Niin. Elikkä, mistä mä aloittaisin? Mä tässä siis tutti, sit on mitäkään mulla, jotain tällaista koiramunaa, sit on lapelammasmuna, sit on loosuklisen muna, ja sit on lasketutti, vähän muumikarkkeen, ja sit on tämmönen pääsiäispatukka. Ja mä etän tässä paljon erilaisia, sit on kautta, otetaan ihan karkkipussista näin. Koko Berge vai Berge? Otetaan koko Bergeista. Tällainen. Tässä makuina on koko Jellies, Lemon ja Tutti-Frutti. Mä vastaan siis kaikkia makuja. Hää? Miksi mentiin nää reikä? Reikä tosi kokonaan auki. Sä roskat tän pussiin. Ihana tuoksu. Tällaisia. Tossa näkyy noin maut. Koko, tossa oli jälleen se lemon, että nyt se näkyy. Ja sit täytyy tällaisia. Eli kaikkia tämmöisiä. Nyt mä maistan tätä koko. Pärsukaa. Jellies. Onko siinä on pahmeita tällä sisällä? Ollaan uusi ja katsotaan sen sisällä, kun mä pukaan sen. Tällaista sisällä. Tällaista. Maistan vaikka sutsikotilla. Eikä mä siis... Sitruunainen maku. Tää on lemon, aika sitruunainen. Aika semmonen lempeä sitruunainen, mikä tosi tosi vahva. Mitäs näin lempeä? Sitten natural flowers. Flowers. Palan. Tässä mä olen tämmönen, että mä oon tätä leijannut suklaata. Avataan vähän eri lailla. Ai se meni edes tuossa. No nyt meni. Eli katon kaikki nuo. Eli tota. Sit vielä semmonen olemassa. Nyt olemassa. Ei tällainen se pitää. Noin. Tässä näkyy siis kaikki maut.
Pussissa ei ole muita makuja kuin nämä. Ja haetaan nämä kaikki samaan suuntaan. Eikö se? Mä maistun samalle. Mikä maistuu eri? Ja se maistuu kai eri makuna. Nämä oli hyviä molemmat. Jos sä tykkäät suklaasta, niin otat tämä. Bäänsä, jos sä tykkäät suklaasta, niin otan koko bäänsä. Mä oon suklaa tykkäävää ja ei suklaa tykkäävää. Jos käy Spring Edition. Mm-hmm. Kato sekin. Seuraava. Pääsiäispatukka. Tällainen. Otetaan, että jos mä tykkään tästä, niin sitten joku muu voi syödä. Tehdään näin. Tää on näköjään jellyä sisällä. Vähän epäonnellinen tästä vaan. No niin, ehkä vähän näkyy. Saivan hyvää. Ja haapakin. Tää on 35 senttiä kaupassa. Ihan sikahaapaa, superhyvää. Tästä on oikeesti ihan superhyvää. Mä suosittelen tätä. Aika parempia kuin nää, koska kakkipussi oli ihan sikahyvää. Mistä kauhaa tässä jätänä on kakkipussi, teemme on vain enää kuin muin. Jätänä on kakkipussi teemme. Mä ajattelin, että mä olen niissä vikaksi, mutta enemmän. Ja siis näähän on kuoressa. Ja tuo toppeinen haju, tai en sanoisikaan, että olisi niin toppeinen. Elikkä täällä on erilaisia kuvioita, en tiedä onko jokaisessa. Nää on ihan sairaan pieniä. Mitä kaikki on tullut? Pääpua, nyt kaikki kaatuu. Elikkä tässä on kaikkia erilaisia. Nää kaikki on samanlaisia. Mutta tässä on tällaiset paketit. Tällaiset. Ja mä otan tää niiskreidin. Vaikka nää kaikki voisi tulla samalla, mutta näissä on erilainen tää kuori. Minitoffeita. Tällaisia. Minitoffeita. Kermatoffeita. Ja nipsu. Ja niiskunnellista kuitenkin. Maistuu aika samalle kuin muutkin. Että ei ole mikään ihmeellinen maku. Voisi kyllä ottaa toisenkin. No. Sitten mennään muniin. Ota late lammas muna. Tämä on hauska. Tämä on tällainen.
yllätys. Suklaa. Maistuu pahville. Ei oo mitään erityistä. Otetaan saksilla. Mä haluan auki tämän. Nyt mä en saa, jos mä avaan nää lopussa. No, mutta jos mä nyt saa auki. Noin! Nyt se varmaan aukes. Vai? Vai meni kovempaa laki? Kiva! Tässä on sitten yllätystä auki. Nyt mä sen kuulen kohta saa. Otanko toinen muna? Tää oli ihan ok. Paitsi ei ollut. Sitten on Lolo Suprise vai joku koiramuna? Lolo Suprise muna. Katsotaan, että mä tästä nyt saadaan mitään lahjanakin. Perustähti. Tähtisuklaa. Tähtisuklaata. Täällä on siis tähtikuvia painettu. Kivikuvaa sukua. No niin, se tulee rentä. Ja murskaksi kuin muna. Sukua. Mä olisin, että on hyvää. Mä. Sukula on aina hyvä. Jee. Paljastuu. Onko mä ennenkin ollut tämmönen muna? Mä ajattelin mitä nää on. Tällaiset. Näissä on tämmöset vähän niinku sellaiset kuin kuoravikset. Joskus on nyt My Little Pony munia. Oisko ollut jotain Pet Shopiinkin, niin niistä tuli näitä aina. Tällaisia voi tulla näistä. Barbie-munista kans. Tosiaan näistä on ollut tyhmät ohjeet. Mutta siis tällaisia voi tulla sieltä. Ja tämmöset, oiskohan nää kuoravikset? Jos joku ei halua tämmöistä kuovareikin, niin se voi tosi irtää. No. Ihan suhkea lahja. Siis tää on niinku ihan... Ei saa, okei. Okay. Sitten koiramuna. Tää on sama suklaat kuin tässä lolmunas, eli tästä tähtisuklaat. Tää voi ihan mikä vaan. Mä en koskaan nostaa tuossa tämmöstä munaa. Ja sinne jää. Juttu. Mikä tämä on? Kuka maistuu samalla aikaa? Tässä on ollut munassa, mutta tämä on nyt pahempaa sukua kuin tässä. Aikalla on munassa. Mm-hmm. Mm. Nyt mä tajusin.
Elikkä tässä on erilaisia tällaisia hirveästi osia tässä. Eikä tässä on mukana tällaiset värikynät. Tällaiset, jotka saa siis näin. No näin kuitenkin. Sitten tässä piirustuspohja tai tässä siis värityspohja. Ja sitten pitää värittää nämä kuvat ja tällaiset jutut. Joo, ihan ok lahja. Tai enpä tiedä. Mutta siis joo. Mielestäni tässä mä saan sitä auki. Mutta kyllä mä sen saan aika rikkoa. Ja siis nämä kaikki oli mun tietääkseni uusia. Nämä tässä tuli olla vähän vanhoja viime vuodelta, mutta mun on uusia tältä vuodelta. Koska no niin. Jee. On, mä taisin. Eikä mä puristan tätä. Niin. Siis mä saan. Totta, ei oo kiva, jos tää jää mysteeriksi. Tiedätkö, että tää ei oo tän päivän armoinen. Oh, ja... Niinku ihan oikeesti. Mä tiesin, että tässä käy näin, että joku mun on tällainen. Ja... Jee, mä saan sen auki. Tässä. Mä saan sitä edes rikkoa. Mä haluan nähdä, mitä siellä on. Mä haluan sen lahjan sieltä. Siis joo. Aion sen saada auki. Tai sitten aiko. Oikeesti! No! Laitan sen siihen A-tekstiin, mikä sieltä tuli. Joo, niin. Jos se tuli tosi tyhmää, niin joo. Ja niin. Jos se tuli tosi tyhmää, niin... Tätä, joo. Niin, sit mä laitan sen siihen, mikä sieltä tuli, ja joo. Eikä tässä mitään muuta kuin tää jää mysteeriksi, mikä siellä on. Ja näin. Ja niin. Mutta siis pistäkää peukkua pystyä, jos tykkä sitten. Tääkää kanavalla alhaalta, ja hyvä pääsiäis teille, vaikka pääsiäis on vielä tosi kaukana. Mutta siis joo. Mut niin, hyvä pääsiäis kuitenkin teille kaikille. Vaikka nyt se on vähän liian aikaista, mutta pistäkää peukkua pystyä, jos kuitenkin tykkäsitte. Pistäkää peukkua pystyä, jos tykkäsitte. Tääkää kanavalla alhaalta sinne tulevuudessa. Ja siis moi moi! Wow!